Moikka! Uskotko, että tämä on lähes vegaani annos ja maksaa reilusti alle euron? Jos sinun kaapista löytyy nämä kolme raaka-ainetta, niin sinulla on aina ruokaa. Spagettia, tomaattikastiketta sekä tummaa soijarouhetta. Mutta jos sinun kaapista löytyy vielä lisäksi sipuleita, valkosipuleita, musta valkopippuria, suolaa, sokeria sekä jotain yrttejä, niin on pokaa hyvää ruokaa tiedossa. Ja niin helppo ja nopea tehdä, ensin kuulotetaan sipuleihin kiva ruskea väri, lisätään tomaattimurska sekä sokeri siihen pyöristämään makua. Tämän jälkeen pikkasen suolaa, musta ja valkopippuria sekä jotain yrttejä. Jos tykkää chilistä, niin käytä ihmeessä chiliä. Ja kun minä alussa sanoin, että tämä on melkein vegaani, niin ei ole ihan, koska minä käytin tähän kanaliemikuution. Mutta jos et sitä halua laittaa, niin älä laita. Sitten se ruoka on vegaani. Ja soijarouhetta on tosi helppo käyttää, että se pitää vain kaksinkertaiseksi turvottaa jollain nesteellä. Tähän minä olin käyttänyt tomaattimurskan lisäksi ihan vaan vettä. Ja sitä vettä voi lisätä vaikka pikkuhiljaa, jos se on ihan varma, että minkä paksusta haluaa tuosta kastikkeesta tulevan. Jääkaapista sattuu löytymään tuoretta rukolaa ja sen kun nakkas vielä tuohon pihälle, niin on kyllä hyvää. Ja oikeasti paatuneenkin lihansyöjä tykkää.